Mä olen Susanna Haavisto, olen Raakkaröörin käsikirjoittaja ja ohjaaja. Se on kirjoitettu vuonna 1995 ja mä olin keskellä freelanceriyden ydintä hirveässä turbulenssissa ja 2 pienen pojan äiti. Mä kirjoitin tämän, mä olin 6 päivää viikossa Tampereella töissä ja mä kirjoitin tämän hotellissa iltaisin ja junassa. Että muistan sen kyllä hyvin hektisenä, mutta toisaalta se oli hyvä, koska sellaisista aiheista tuli sitten kirjoitettua. Ja nopeeseen tahtiin ja yhtä nopeeseen tahtiin Juha Tikka joutui säveltämään sen kappaleet. Kyllä se lähtökohta oli Eija Ahvon ja meikäläisen ystävyys, josta se lähti. Kerron vaan sellaista taustaa, että me lähdettiin Vapauteen Helsingin kaupunginteatterissa Rista 85, eli jäätiin freelancereiksi ja me lähdettiin Tukholmaan juhlimaan sitä, kun me suljettiin ovi. Ei me lopullisesti sitä suljettu, mutta ja siellä Tukholmassa me suunniteltiin ja mietittiin, että mitä kaikkea voi musiikin saralla tehdä sitten Vapaudessa. Siitä matkasta jäi jäljelle nimi Kraanatauki ja kului 10 vuotta kaikessa pikkulapsiarjessa ja lapsia syntyi kummallakin ja sitten yhtäkkiä kovalla nopeudella lähti syntymään ja ensimmäinen teksti, jonka mä kirjoitin, oli nimenomaan meidän ystävyydestä. Ystävät eli vänskap syntyi ensimmäisenä. Tämä, että on olemassa nyt Raakkaröör, siitä saa kiittää Minna Kettunen-Enbergia, joka koronan aikaa mietti, että mitä seuraavaksi pitää olla joku kohde. Ja hän löysi näytelmäkulmasta ja otti minuun yhteyttä ja sitten lähti tämä prosessi, että on kestänyt vähän kauan, mutta itse asiassa todella huimaa, koska Minna on siis toinen näyttelijöistä ja Marika Westerling on toinen ja hän on myös kääntänyt koko tämän teoksen. Aivan loistava käännös. Mun mieheni Juha Tikka, joka on säveltänyt nämä kappaleet, niin joka kerta kun hän tuli alas, oli kirjoittanut ruotsinkieliset tekstit nuotteihin, niin tuli tippa silmästä, että kyllä se kääntää hienosti. Mutta mä oon niin ylpeä kummastakin näyttelijästä ja koko tästä työryhmästä. Suvi Isotalo kapellimestarina ja erilaisissa soittimissa ja Puro Paju bassossa ja erilaisissa rytmisoittimissa. Vuoden 1995 Kraanatauki ei ollut oikeastaan musikaali. Se oli sarjamusiikillisia kuvia, eikä se aihekaan ollut pelkästään niin kuin ystävyys tai pikkulapsiarki tai avio-ongelmat, mutta 16 yksi laulava näyttelijä soitti, että saako hän ystävättärensä kanssa laulaa tämän Ystävät-kappaleen ystävänpäivänä, jolloin mulle tuli, että 20 vuotta eikä tätä ole esitetty. Silloin mä päätin, että mä kirjoitan nyt näytelmämuotoisen. Mä lisäsin roolihenkilöt, mä kirjoitin kaikenlaisia kohtauksia, jotka lähtee sieltä nuoruudesta. Ne on koulukavereita, Fanni ja Elina. Ja sitten syntyy lapsia ja kuoleekin lapsia ja meillä on aikamoiset teemat pelkästään sen ystävyyden jälkeen, että hyvin paljon arkea, mutta sitten rankkojakin, että on vanhemman kuolemaa ja on avioeroa. Mutta päällimmäisenä on se ystävyys, että vaikka tiet erkanee, niin ystävät löytää toisensa sitten aina, kun oikein tiukka paikka tulee. Mä haluaisin kertoa, millaista musiikkia ihmiset tulee kuulemaan, kun tulevat katsomaan ja kuuntelemaan Raakkarööriä. Tosiaan tänne on säveltänyt mun mieheni, jonka kanssa me tullaan tänä vuonna olleeksi 50 vuotta yhdessä. Ja ihmeellistä kyllä, että avioparilla toimii niin hyvin tämä, että kun mä kirjoitan tekstin ja vien sen Juhalle tai annan Juhalle, mä saatan antaa vihjeitä, että Ystävät-kappale, että voisit säveltää vähän niin kuin Michel Legrand, että Cherburyn sateenvarjot tyylisesti ja sitten on Brev-niminen kappale, että voisit sä laittaa siihen vähän Stevie Wonderia ja ne on syntynyt tällä tavalla, että me keskustellaan aina hyvin paljon, että minkä tyylinen. Ja kaiken kaikkiaan Juhan sävelkielestä voi sanoa, että hän on melodioiden mestari. Hän myös uskoo yksinkertaisiin asioihin, ettei kaiken tarvitse olla aina monimutkaista. Ja
aiheet on tosiaan ihan sieltä nuoruudesta, sitten on pelkotiloista, kun odottaa lasta, ja sitten on itse asiassa kätkyt kuolemastakin kertova laulu ja hyvin laajan kirjon lauluja. Ja mitä ihmiset mahdollisesti tulee kokemaan, kun tulevat katsomaan Raakkarööriä. Mä toivon, että he saavat samastumispintaa, pystyvät peilaamaan näitä tilanteita ja asioita, koska ne on hyvin arkisia toiset oman elämäänsä. Ja ihan pikkusen toivon, että musiikki, joka itsessään jo voi vaikuttaa, niin antaisi tunnevesien virrata. En tarkoita itkua, vaan tunnevettä, jonka kauneus tai joku asia saa virtaamaan. Jag hoppas att publiken får någonting med sig hem. Att de vill kanske diskutera med vännerna. Och hoppas att musiken har en sån, vad heter det, vaikutus. Att jag brukar tala om att känslovatten rinner om du har en stark erfarenhet av musik eller ord. Jag vill att musiken och situationen påverkar och ger känslor att smälta. Tämähän on mulle tuttu talo, tämä Svenskan. Itse asiassa mä oon ollut parin otteeseen täällä näyttämöllä, isolla näyttämöllä. Vuonna 1989 ensimmäisen kerran näyttelin Trollkarlen från Ötsdorotin pääroolin siinä. Mulla oli 8-kuinen vauva silloin, mutta Jori Dolivo nappasi mut siihen ja se oli hyvin jännittävää. Niitä aikoja 90-luvulla mä näyttelin enemmän ruotsiksi. Silloin mun ruotsin kieli oli parempaa ja mä näyttelin jopa kuunnelmissa, että oli semmoinen vaihe. Mutta sitten on tämä, joka tämän talon räjäytti silloin, mä en muista sitä vuotta, mutta Hype. Ja mä muistan, kun mä olin katsomassa Eijaa ja ihailin sitä energiaa ja esitystä kaikin puolin ja kysyin esityksen jälkeen, että onko sulla, silloin ei tunnettu sanaa understudimasta, onko sulla niinku tuuraaja, jos sulla tapahtuu jotain? Ei ole, ettei kukaan ole sitä harjoitellut. Ja mä jostain syystä kävin katsomassa sen todella monta kertaa ja sitten kävi niin, että Eija joutui sairaslomalle. Ja mä hyppäsin 2 harjoituksella siihen mukaan. Mutta siitä on muistona se valtava energia, mikä nuorissa oli. Miten ihanaa oli saada olla siellä joukossa sen energian keskellä. Ja se kyllä tarttui. Itsekin oli tietenkin nuorempi silloin, mutta... Ja yksi esitys on jäänyt mieleen erityisesti, kun oli vappuaatto, niin mua pelotti lähteä ulos tästä talosta, kun se fanilauma tungeksi ja vielä vähän juovuksissa, niin en meinannut päästä ulos, koska siis eihän ne mua siellä odottanut, vaan Paavoa ja Tinoa ja kaikkia muita, Villejä ja muita. Niin. Mutta hienot muistot siitä ajasta, että kiva palata tähän taloon.